Täällä sitä ollaan hassuhattu päässä eteläisessä Ranskassa, Cannesissa, Hales Alenia Space-yhtiön puhdastilassa. Ja tämä on päivän tähti, ExoMars-luotain, joka tullaan laukaisemaan toivottavasti 14. päivä maaliskuuta 1916, eli ensi vuonna avaruuteen kohti punaista planeettaa, minne se saapuu lokakuussa. Ja itse asiassa on parasta, että laukaisu tuolloin maaliskuussa onnistuu 12 päivän kuluessa 14. päivästä alkaen, sillä ellei sitä saada silloin taivaalle, niin se voidaan oikeastaan lahjoittaa museoon, koska se ei pääse silloin enää Marsiin. Kiertoradat auringon ympärillä ovat sellaiset, että laukaisu onnistuu vain tuolloin. Ja tämä luotain, siinä on kaksi osaa. Tässä alhaalla on Trace Gods Orbiter, TGO, ja yläpuolella on Schiaparelli-niminen laskeutuja. Ja nämä siis jatkavat yhdessä matkan Marsiin. It's great, isn't it? I mean, it's there. I mean, after all this time and after all this year, we get it there, ready for launch, and to ship it and to pack it and ship it to Baikonur, and then getting it ready for launch. It's really a great feeling because of this year's hard work of a lot of people, a big team, hard work to make it happen. So it's really a very good feeling. Tämän ExoMarsin Trace Gods Orbiterin tärkein tehtävä on mitata Marsin kaasukehässä olevia kasvihuonekaasuja, ennen kaikkea metaania. Metaanin olemassaolo on erittäin kiinnostavaa siksi, että se voisi olla yksi merkki siitä, että Marsin pinnalla on elämää. Toinen varsin todennäköinen vaihtoehto on se, että metaani on peräisin tulivuoritoiminnasta, joka Marsissa päättyi varsin vähän aikaa sitten, vain muutamia miljoonia vuosia sitten. Kaikki tieteelliset tutkimuslaitteet ovat tuolla ylhäällä. Siellä näkyy tällaisia kullanvärisiä laatikoita ja itse asiassa tuolla näkyvät kaikki linssit huolellisesti suljettuina. Niiden kautta luotain tulee tekemään havaintoja Marsin kaasukehästä sekä pinnasta. ExoMarsin historia on ollut tavanomaista monimutkaisempi. Ensin luotainta suunniteltiin yhdessä NASAn kanssa, mutta vuonna 2011 amerikkalaiset vähensivät rahoitusosuuttaan ja käytännössä vetäytyivät hankkeesta kokonaan. Tuolloin ESA pyysi venäläisiä mukaan ja itse asiassa ilman venäläisten mukaantuloa hanke olisi varmaankin lopetettu. Venäläiset eivät kuitenkaan suostuneet siihen, että he vain antaisivat ExoMarsille käyttöön raketin, vaan he halusivat suuremman osuuden ja laittaa mukaan myös omia tieteellisiä tutkimuslaitteitaan. Niinpä hanke myllättiin uudelleen ja sovitettiin Proton-kantoraketilla laukaistavaksi. It has been a difficult project, but we like difficult things. I mean, easy things can be done by anybody. And we in ESA like to do difficult things, and there we get the support of many people. I have to first appreciate the partnership with Russia, with Roscosmos, that was essential to make sure that we could continue the program and have it in at this stage. But many also the preparation of many other people that have cooperated, the scientific community, industry, and so on. So I'm really proud. It has been a complicated history, it's true, but there you see. Nyt laukaistava ExoMars on alkusoitto vuodelle 2018, jolloin Marsiin lähetetään varsinainen alun perin suunniteltu paritonninen ExoMars-kulkija. Schiaparelli laskeutuja testaakin nyt silloin, siis tuolloin pari vuoden päästä käytettävää laskeutumistekniikkaa, ja TGO-luotain kartoittaa kameroillaan Marsin pintaa jopa 5 metrin tarkkuudella, jotta Euroroverille voitaisiin löytää varmasti kiinnostava laskeutumispaikka. ExoMars on varustettu koko joukolla sellaisia tutkimuslaitteita, joita amerikkalaiskulkijoissakaan ei ole ollut. Esimerkiksi siinä on pora, jolla voidaan ottaa näytteitä tutkittavaksi parin metrin syvyydestä. ExoMars-kulkija on monessa mielessä kyvykkäämpi kuin nyt olevat ja tulossa olevat amerikkalaiskulkijat. Esimerkiksi se pystyy paitsi rullaamaan pyörillään eteenpäin, niin käyttämään renkaitaan myös kävelyä. It's proceeding and it's working very hard. It's of course a big challenge because that is really a unique mission. But nothing new. We are now centering in this one because it is important to have it in orbit and also
because of the data relay of 2016 for 2018, so that we need this to work. And then we will make sure that we have, in 2018, we also have the rover in Mars. Nuo kaksi pönttöä, metallista pönttöä tuossa ovat erikoisen kiinnostavat, koska ne kuuluvat tässä ExoMarsissa mukana olevaan Athena-radiolaitteistoon. Niiden avulla eurooppalaisluotain Marsia kiertämässä voi olla yhteydessä Marsin pinnalla oleviin roovereihin, siis NASAn roovereihin siellä, sekä tietystikin myös tuolla ylhäällä olevaan Schiaparelliin. Eli tarpeen vaatiessa tämä voi toimia linkkiasemana esimerkiksi Opportunity tai Curiosity kulkijan kanssa, linkittäen sen tiedot kohti maata. Ja ne ovat siis nuo pöntöt tuossa. And when finally we will get some samples from Mars back to Earth? That is a more difficult question. And we are working on that together with NASA and looking for corporations where we can find ways to do it. But it's still not clear when this will be feasible. What is your guess? My guess is next decade. Next decade? A little bit. Better? No. The end of next decade, yeah. Not before that. Okay. That's my guess, but you never know, because this is also a matter of decisions in the US, because they are leading that program. We will have an important participation, but don't get me wrong, I mean, they are leading the Mars sample return project, so they have to make decisions, and that could change depending on decisions about funding in NASA or whatever. So we will see. I'm optimistic again about it. But not certainly not for the near future. So we still have to work, and that's why we are looking into step before the Mars sample return. Things between ExoMars and Mars sample return, we may have to develop missions also. Missions aimed at developing and testing technologies that will be used for Mars sample return later. Like Phobos sample return. Like Phobos sample return, but it could be other missions. Täältä ylhäältä ExoMarsin näkee oikein mainiosti. Alhaalla on suurteho-antenni ja tässä ylhäällä on sitten Schiaparelli laskeutuja. Aika huimaa ajatella, että tuo härveli tulee laskeutumaan lokakuussa Marsin pinnalle.